Mä kääntiin orasti ainakin varastaan nyt. Ei vittu, suotko! Vittu se loppu ihan lopussa! Ei vitussa! Mä kyllä näin. Otin kaiken ilon irti. Pieni vitussa mä oon. Ajalla vitu 11 tappoo vitun spearilla. Ei vitus oo. Vittu kun siis se mun stiili oli ihan oikeesti siis oli millisekunnin päässä. Paljon tapoista, yhdestä taposta saa rahaa. 500 eli sä teit meille. No nyt yhteensä sä oot tehnyt meille niin ihan vitusti. 6 tonnia. Vittu se on lovi, se satana homoseksuaali. Vittu mä en oo sen Sheldin takana kokonaan. Elää. Älkää nyt laittaa. Mä uskon, että ne saa tuon B. Siltä se on vaan New York Beast. Ei vaan tii. Sprint to cash out B. Relocate to cash out B. Cash box in enemy hands. Jep. Niinpä. Ja. Joo, Heavy on jäänyt lumiin jossain just. Laittoi siellä! Nyt mä vittu tapaan sut. No vitun Hevikin on täällä saatana. Nyt se mediumikin respawnaa ihan just. Vittu. Jos saadaan nytte. Ja vittua! Eletko mitä helvettiä? Mitä vitussa? Ei vittu, kun mä pyösin sitä! Vittu, kaaduks sillä sun vitun puukollassa? Ei vittu. Kaaduks sen sun Alffireilla ton cashoutin äsken? Olin eri kerroksessa. Ai joo, mä näin et on... Meni varmaan läpi toi... Saattaa olla siitä, kun mä käytin toisessa kerroksessa mediumin ostaa RPG. Ei sen pitäis kyllä riittää niinku sen jää. Mitä pääsee tulla? Mitäkään noi ihmettähdit on?